Andy, Helsingin maraton edessä, mikä on tavoiteaika? Mä kokeilen saada se mitali, se on niin mahtava se mitali, että alle 6 tuntia pitäisi mennä. Eiköhän tää tästä vielä, onko ensimmäinen kerta, kun osallistut maratonille? Tää on 11 kerta, mutta tässä hatussa mä oon nyt 8. kerran ja oikein kivasti yleisö ottaa vastaan.